Niin, heippa vaan taas kaikille. Tänään me ajattelin tehdä semmoisen, mitä on vähän toivottukin. Ainakin muutama oli jossain aikaisemmin pitkä aikaa sitten toivonut vanha-aikaista lihakeittoa. Elikkä mulla on aika, kun nykyään siis ei taho löytää kaupasta, jos ostaa jonkun lihan, niin eihän siellä myydä luuta mukana. Se on aina niin kuin luutonta lihaa ja sitten se lihakeitto, kun tehdään tämmöisestä koko lihasta, niin se maku tulisi kyllä minun mielestäni niin kuin siitä luukohasta kylläkin. Jos nyt tietysti tilaa tuolta jostakin niin kuin teurastamolta, että sanoo kauppialle, että haluaa ehdottomasti, niin sillä ei voi saada niitä luullisia lihoja, mutta siinä sitten taas kestää, että jos nyt tänään meinaa tehdä lihasoppaa ja meet kaupasta hakee lihaa, niin se on kyllä aika arvauksen kanssa, saako sitä luullista lihaa. Mulla oli täällä pakkasessa nyt, nämä on poron luita. Ja näissä ei kyllä juuri lihaa ole, kun voi sanoa, että ihan nimeksi joku pieni. Ja tässä on sitten poron potkaa, kaksi tämmöistä pientä. Eli näistä mä nyt keitän sitten, ensin panen nuo luut kiehumaan. Ja pistän ne tänne kylmään vetteen. Monestako eri lihasta tämän voi tehdä? No kaikenlaisesta lihasta. Eli naudanlihasta. Siis nautahan nyt on normaali. No joo, hirvelihasoppaa voi tehdä. Sitten mä muistan kyllä, meillä äiti teki silloin, kun äiti vielä jaksoi ruokaa laittaa, niin useasti se osti kaupasta porsaanluita. Ja teki siis porsaanluista keittoa. Ja sitten siinä voi olla vähän sitä porsaanlihaakin. Siis kyllähän nyt lihasoppaa voi kaikenlaisesta. Eli periaate on sama. Että periaate on kyllä sama. Joo. Mä pistin ne nyt tänne kylmään vetteen, että täällä ei ole nyt vielä mitään muuta kuin nämä ohkaiset lirpakkeluut. Ja mä näitä ensin keitän hetken aikaa ja kuorin siitä sitten vaahon pois päältä. Ja katson, että kun nämähän ei varmaan tarvitse kauan olla, kun se mitä näissä nyt lihaa ylipäätään on, niin se sieltä sitten irtoaa. Ja sen jälkeen mä sitten laitan nämä sinne kiehumaan. Nämäkin on suhteellisen tämmöiset pienet. Sitä lihaa ei kannata leikata nyt pienempiin paloihin tässä vaiheessa vielä, kun sen sitten laittaa sinne kiehumaan. Että antaa sen niin kuin hiljaa kiehua, eikä saisi kauhean kovallakaan niin kuin keittää sitä. Ja sitten kun se on niin kuin melkein kypsää, niin sitten pieniin sen pienempiin. Eli tämä ei ole mikään nopea keitto? Ei, tämä ei ole nopea. Ei ole semmoinen niin kuin tyyli jauhelihasoppa tai nakkisoppa, joka tulee tyyli ihan kaikissa paraudessaan varmaan 20 minuutissa. Tämä ei kyllä tule. No sitten mulla ei ole tähän muuta kuin sipulia, vähän purjoa, mikä oli jääkaapissa, porkkanaa. Voisi olla, jos olisi lanttua, niin tähän kävisi lanttu hyvin tai naudista tai joku tämmöinen. Mulla ei ole. Ja sitten on perunoita. Mä panen nämä nyt ekaksi kiehuun tänne levylle, niin lähdetään tästä. Se oli kylmä vesi vai? No kylmään veteen ne laitetaan. Mutta mä aina olen laittanut kaiken kylmään veseen, niin miksi just nyt kylmä vesi, kun sitten kaikki muut on aina ollut kuuma vesi? No, se on kato aina sillä lailla, että tämä laitetaan nyt kylmään veteen, että se, kun tässä on kuitenkin kuona-aineita tässä lihassa, merta ja tämän tyyppistä, niin se hiljalleen sitten lähtee niin kuin nostaa ne kuona-aineet, kun se pannaan tässä tapauksessa. Tämä ei ole mikään paistinpannu, tämä on kattila. Eli sä laitat lihan kylmälle pannulle, niin se on eri juttu, kun pannaan kattilaan. Siis nyt mua vedätetään ihan. Ei vedätetä. Siis oikeasti tämä lihakeito, nämä laitetaan kiehumaan kylmään veteen. Aha, no niin. Ja sitten kun tämä nyt alkaa kiehua, niin mä pienennän tätä, että se ei ole täysillä. Nyt mulla on täysillä, että mä saan sen nopeasti niin kuin lähteä niin kuin käyntiin tuon homman. Mutta sitten laitetaan se pienemmälle. Sillä välin me varmaan kuoritaan. Tai mä ajattelin, että mä voisin nämä tästä niin kuin rensata nämä juurekset ja nämä perunat ja sipulit valmiiksi. Ja sitten mä ajattelin, että seuraavassa vaiheessa, kun mä saan nämä tehtyä, niin mä otan ja tilasen meidän ton jälkiruuan,
tulemaan uuniin. Meinaan tehdä semmoisen muropohjaisen taikinaan omenapiirakkaa, mihinkä tulee omenahilloa, kun mulla oli vielä pakkasessa ihana omenahilloita. On siis niin hyvä, että tekisi mieli syödä pelkältään. Mutta mä laitan siihen päälle sitten näitä omenaa. Mulla oli yksi kappale omenaakin, joka oli vähän niin kuin jo nahistunut, mutta sehän ei siinä haittaa mitään. Kun se menee siihen piirakan päälle, niin tulee semmoista vähän niin kuin pureskeltavaakin juttua siihen. Ja sitten, kun saadaan piirakka... Siinäkään ei vielä ole kaikki vai? Eikä siinä vielä kaikki. Kun saadaan piirakka sieltä uunista sitten jäähtymään, niin sitten, kun keitolla menee se oma aikansa, niin mä kerkeän siinä välissä laittaa ton uunin sitten kuumaksi ja meinaan tehdä meidän keiton kaveriksi sitten ohrarieskaa. Ohrarieskaa? Semmoista oikein littosta rieskaa. Siis semmosta, oikeasti mitä, ohrarieskaa? Mitä, no joo, kyllä. No niin. Mutta mä nyt kuorin muutaman porkkanaan tästä ensiksi tohon ja pienin ne tohon kuppiin valmiiksi oottelemaan, että saadaan kaikki siihen sitten. Eikö tää lihakeitto ollut vähän niinku papan lemppari? No joo, meillä syötiin aika usein lihakeittoa, milloin minkäkinlaista lihasoppaa. No se johtui varmaan siitä, kun pappa sai sitä lihaa. No siitäkin, ja sitten sitä syötiin oikeastaan nämä kaikki perusruuat oli melkein joka huushollissa sillä, että kun ei oikein ollut kovin kummosia eväitä kellään, niin kaikilla syötiin hyvin yksinkertaisia ruokia. Kastiketta ja perunaa. Tämähän oli monesti juhlaruokakin. No joo, onhan se vieläkin lihakeittohan on. Itse asiassa aika monessa hautajaisissa joko lihakeittoa tai lohikeittoa paljon käytetään. Ja kyllähän monissa muissakin juhlissa, koska sehän on riittosa ruoka. Niin. Siitä tulee monelle kerralla niin kuin aika paljon, että se on semmoinen, niin kuin, minkä takia siis varmaan sitä on käytettykin. Ja sittenhän sitä on helppo lisätä, jos tulee yhtäkkiä yllättäen sitä ruokaväkkeä enemmän. Niin ei muuta kuin pistetään vähän nestettä lisää sinne kattilaan, niin tulee enemmän. Meinaatko, että se on silleen, niin kuin toi, mulla tuli vieras tuolta Varkaudesta jos opiskeluaikana, niin lisätään vain nestettä. Tämä ei ole nyt ihan hernekeitto. mutta yleensä siis kyllähän keittoja voi niin kuin lisätä sillä, että jos on nyt, niin kuin, siinä nyt jotakin kuitenkin on pureskeltavaa perunaa ja muuta, niin kyllähän sinne voi lientä lisätä. Liemihän on itse asiassa siinä se melkein paras osa, koska siihen se maku kaikki tiivistyy siihen liemeen. Eihän se... Tässä on jo monta eri koulukuntaa, kun mä tykkään, että on jotain pureskeltavaa. No joo, mutta kyllä se liemi niin kuin on mun mielestä se keiton niin kuin, vähän niin kuin kruunu. No on. On se toki juu. Että muuten ei ole makua, jos ei ole lientä. Se onhan muhennosta. Ei sen pelkkää lientäkään. Ei pelkkää lientä, mutta muuten tulee vaan pelkkää muhennosta, jos ei ole lientä. Paljonhan tähän ei siis mene mausteita, kun tähän nyt mä meinaan laittaa siis kokonaisia maustepippuria, mikä aina meilläkin laitettiin perinteisesti maustepippuri. Suola. Sitten tulee tätä sipulia. Nyt jos olisi, mutta mulla ei ole nyt, mä en ole käynyt sitä varten erikseen mitenkään kaupassa, niin voisi tähän tietysti laittaa sitä sellerimakuakin ja semmoista, mutta ei sitä silloin ainakaan ollut selleriä muistin mukaan, kun mä oon ollut. Niin tää on nyt semmoinen niin kuin, vähän niin kuin sellainen lapsuuden ajan niin, perus. Ei meillä ollut selleriä, niin en mä nyt pat tähän selleriä. Niin. Tosi ei meillä ollut poron lihaakaan kyllä, mutta... Niin, no joo, aivan, paitsi... Se nyt on kyllä niin. Pakko sanoa, että siihen aikaan ei meillä ollut poronlihaa. Mutta papalla ja mummolla oli poroja. Joo, no oli sitten, mutta en mä enää ollut silloin niin kuin asumassa niin, kotona. Niin, sä et ollut silloin pieni. Että tää nyt on sit, niin kuin, vähän niin kuin versio sieltä ja vähän toisesta päästä sitten. Tämä on semmoinen hybridi. No, tää on vähän semmoinen ehkä. Mutta isä on voinut syödä tällaista keittoa. No isä on varmaan syönyt, joo. Siis tarvitaan pappa, kyllä, eli kyllä. Jussi. Niin, kyllä, koska... Mä luulen, että hänen kotonansa oli aika usein varmaan kanssa tämmöisiä yksinkertaisia tavallisia ruokia. En usko, että siellä mitään ihmeellisiä. Niin, ja poroa oli siellä päin, koska niin. On Rovaniemeltä kotossa. Ja tosiaan sittenhän tämä on vähän samantyyppinen, kun tekee siitä hirvenlihasta tai naudanlihasta. Ja kyllä tosiaan meillä ainakin käytettiin sitä possunlihaa siihen kanssa.
Ei se ole se vaalea liha vaan. Sehän ei paljon muuten. Tietysti niin. Miedomman makuinen niin, on se. Se vähän niin kuin rasvasempi. Niin, no, joo, mutta miedomman makuinen on sitten taas niin kuin sijanliha kuin nämä muut, naudat ja muut. Ja varmaan toki lampaan lihaa. Mä luulen, että meillä joskus saattoi, kun meillähän oli myöskin lampaita kotona. Niin. Tai aina muutama lammas. Ei niitä nyt ollut mitään lammas katrasta varsinaisesti. Se oli siellä aina muutama. Taapurissa oli. Niin, no oli siinä, mutta ei siinäkään silloin, kun mä olin pieni, niin ollut. Näitä nyt keittoja tosiaan, näitä tehtiin joka huushollissa. Kaikki käytettiin yleensäkin, mitä mielikuvitus niin kuin antoi myöten. Mä luulen, että se meni vähän niin kuin pakon sanelemana sillä tavalla. Oliko teillä lehmiä? Oli. Meillä aina 2-3 lehmää. Ja sitten oli... Muistatko sä niiden nimi? No... Nyt on kuule lehmien nimet multa niinku hukkunut. No mitä se mummo huuteli sieltä metsästä? No kun en muista, että mitä oli niiden lehmien nimet. Kaikki eikö ne ollut niitä... jossain metsässään? No ei, olihan ne laidun siinä meillä. Ei ne missään juuri metsässä ollut laitumella, ne melkein oli. No. Mutta tota... No joku, se kertoo joskus, että joku no, koira oli lähtenyt. Joo, on siis ollut, on ollut naapurin lehmät meidän puolelta. Ai, että ne on niinku... Koira käynyt viemässä sitten kotia ajamassa. Se oli viisas koira. No se oli kyllä viisas. En ymmärrä, kuinka koira voi olla niin viisas, mutta se on ollut niin viisas koira. Mikäs sen nimi oli? Eiköhän se ollut Jeppe. Jeppe. Mutta siis viimeisen hevosenhan mä kyllä muistan sen pohti. Niin. Sen nimen mä muistan, mutta miksi mulle nyt ei tunne, mitä mä nyt olin sanomassa? Ne pyörii tuossa niin, jossain kielen päällä ne lehmienkin nimet. Niin, en mä nyt muista niitä. Ne tulee sitten, jos tulee, kun ne on välillä vähän niin kuin... Tuossa päässä on joku semmoinen... Niin, no, mutta sitten se tulee, jos se tulee, sen oot sitten, kun jos tulee mieltä. Joo, mä oliko ne mansikkia ja mustikkia? Ja... No kai, siellä ihan niitä perinteisiä varmaan on täytynyt olla, eikä ne mitään outojakaan ole ollut. Ei vaan nyt saa päähän. Nykyään ne menee jonkun kirjaimen mukaan, vuosia kirjaimen. Niin ja numeroita ja mitä niillä on, kaikenlaisia. Meillä ei siihen aikaan ollut minkäänlaista korvamerkkiä niillä, tai niillähän on semmoiset laput, keltaiset. Oliko sellaiset... teillä niitä kaulakelloja? Olihan niillä lehmän kello. Kilkuttimet. Joo, piti tietää. Se oli aina muistaakseni sillä jollain vanhemmalla lehmällä tai jollain semmoinen. Vähän oli, koskohan se ollut niin, että se vähän oli niinku... Tavallaan semmoinen homo. Perunoita. Niin, mä en tiedä. Perunoita, mutta en perehtynyt siihen, kuinka paljon siihen perunoita. Että me kuolee. Tähän koko pussillista kyllä kuolee. Meitä nyt ei ole kauhean monta, mutta mä kuorin nyt nuo perunat. Joo. Tässä on tämmönen kahdenlainen koulukunta myöskin näissä kuormaveitsissä. Minkälainen? Siis mä en kerta kaikkiaan voi käsittää, miten joku osaa kuoria tollasella kuorimaveitsillä, joka on niinku... Toi on aivan paras. Eihän toi ole, siis se pitää olla justiin niinku... Siis mikä poikki, sitä... Poikkinainen se... Siis mikä pitää olla poikki? Siis se pitää olla niinku... Näin päin se terä. Ei, kun tämä on paras. Ei. Siis me... No, tälleenhän se nyt menee niinku... Ei, kun se on... Luonnostaa. Se menee noin hitaasti. Ja menee paljon nopeammin. No joo, jos mä nyt yrittäisin, niin kai mä nyt voisin tällä nopeamminkin tehdä, mutta kun en nyt vihti. Että se mikään mulla nyt hoppu on. Mun pitää ostaa se, kun mä en ole löytänyt vaan sitä kunnon kuorimavettä. No tämä on kunnon kuorimavettä. No, ei ole. On. Juuri nämä ovat kunnon kuorimaveitsiä. Ja kun justi eilen harmittelin, minä itse asiassa tein kotona makkarakeiton eilen. Tämä on vähän kaksi keittoa päin. Niin kuin peräkkäin, mutta mitäpäs silloin väliin. Niin, minä joudun siis kuorimaan perunat ja mulla on vaan tuo. Se oli niin onneton. Ei ole, kun tämä on hyvä vehe. Täällähän saa, kato, naapastua tuosta tuon päänkin, jos on noita rupia tai tommosia. Siinä on muuten siinä, mikä mulla oli semmoinen poikkinainen, niin siinä päässä on se semmoinen juttu, millä saa. Joo. Mutta se on hankalampi muuten käsitellä. Ei ole. Ei ole nyt, ei mene läpi nyt. Mutta
Joo, ehkä näissä on se, että mihinkä on tottunut. Niin. Se on varmaan niin kuin menneen sen mukaan, että ei kaikki tykkää samanlaisesta käsittelyhommasta kuin toinen. Että se on vähän silleen. Mä kyllä pystyn varmaan toimimaan sillä toisenlaisellakin, mutta jos mä saan valita, niin kyllä mä tämän tietenkin nappaan, kohta vaan parempi. Mun kätteen sopii paremmin, kun tää menee niin kuin tänne peukalo kämmenen väliin näin näppärästi. Tässä ei tarvitse miettiä niin kuin oikein mitään. Vähän niin kuin... Mitähän katsojat tuumaan? En tiedä. Ne on varmaan mun puolella. No, niin. Osa. Ai meinaatko, että se hyvin pieni osa? En tiedä, kuinka iso osa, mutta... Kaikki aina mummon puolella. No ei ole kaikki. Aika paljon on ollut sitä minuakin, taikka niitä mielipiteitä. No joo, se yrittää jotenkin selitä. Kyllä se vähän menee näin. Ai voi. No ei se haittaa. Ei niin, kun se on puhetta, niin silloin ei paljon haittaa. Joo, tässä on tota, mun mielestä nyt ihana vuoden aika menossa, kun meillä on niinku tota, sulanut kaikki paikat lumesta. Niin, ei tulla, tuollahan nyt on nättiä. Ja, yhdessä kulmassa oli vielä lunta no tuolla takapihalla. Mutta... No ei kyllä sitä paljon ole. No sitä on tosi vähän. Et iska, siinä ei nyt hiihtämään enää pääse. Ei pääse hiihtämään ja iska on niin, silloin kun oli, niin... Levitteli sitä lunta tuossa noille nurmikoille, niin sitten kun oli parina päivänä nyt pientä sadetta niin sehän, ja sitten aurinkoa, niin sehän suli kaikki sitten niin hienosti siitä pois tykkänänsä. Ajattelin, kuvittele vielä talvella, kun oli se hirveä lumikasa tuolla takaa. Siis mä ajattelin, että ei tuu kesä. Nyt ja sitten mä, niinku, sit mä niinku oikein hämmännyin, kun mulla on takana tuolla yhdellä kulmalla, niin siellä on tota... tuommoinen juhannusruusu. Ja totta kai ne katolta tulleet lumen niin, no. Aivan totaalisesti kaikki sen ruusun niskassa, siis varmaan tuhansia kiloja, kun sehän painaa sitten se jää ja lumi aivan valtavasti. Mä ajattelin, että no se on aivan murskana, ihan takulla varmasti se. Niin mä oikein hämmennyin, mä ei voi olla totta, sieltä se vaan kuule ihan kaikkineen päivinen. Siis miten sä saat ruusun kasvamaan? Mä oon yrittänyt sitä niin monta kertaa, että... Mä en uskalla enää ostaa ruusua tänne kaikki puolet. No, mutta juhannusruusu on eri. Sehän kasvaa missä vaan. Ei kyllä. Kyllä, kyllä. Ainoa mikä kasvaa missä vaan on kurtturuusu. Ei sitä ei saa enää olla. Mutta kurtturuusuakin on kahdenlaista. No miten niin? On semmoista... Joka on sallittu ja semmoista mikä ei ole sallittu. Juurikin. Ai. Juurikin näin. Mä en muista miksikä sitä sanottiin sitä toista. Ja ne näyttää aivan melkein... Niin siinä on kukat, siinä, mikä on sallittu, niin siinä... Kukissa on se ero, että ne on niinku kerrattuja ne kukat niissä kurtturuusuissa, mitkä on sallittuja. Siis kerrattu? Miten niin? Eli ne on niinku moninkertaisia, niin se ruusun kukan terät lehtiä on niinku enemmän. Kun siinä kurtturuusussa, mikä on kielletty, niin on periaatteessa vain 5 terälehteä. Aha. Nä kukassa. No mistä se tarkastaa sen tietää? No laskee tietenkin ne... Terälehet niistä ruusuista, eikä se, ja en mä tiedä, onko lehissä sitten ero, vielä vähän sen sitten, onko niissä sitten joku pieni ero. Niin. Mutta ne näyttää muuten niin kuin normaali ihmisen silmään niin kuin tosi samannäköiseltä. Mä oikein katoin yhdestä, mulla nyt ei sitä ole täällä missään kumpaakaan versio, mutta se, että jotakin lehtiartikkelia katoin, niin siinä näytettiin ihan... Vieri, ja ne näytti minusta nyt, niin kuin, että en olisi tiennyt kumpi on kumpi, ellei sitten olisi siinä ollut teksti vieressä, että tämä on kielletty. Ja sitten kun siinä ruvettiin selittämään, että siinä on terälehtiä vain 5. Ja no toisessa... mistä joku kansantyyppi, joka... Ei voi tietääkään. Niin. Ei välttämättä voi tietää. Että se on vähän hankala nyt. Okei. Okay. En tiedä sitten. Se on vähän niin kuin toi lupiini. Niin. Valtio istutti tieteiden varsille ja nyt se on kansalaisten liika. Nyt on kaikkien hävitettävä lupiinit, mutta niin. Eihän sitä saa pois. No ei sitä ja sitten on niitä jalolupiineja myöskin, mitkä on sitten aivan eri juttu. Mitkä on niinku... Mä olin saanut yhdeltä mun ystävältä semmosen kauniin punaisen ja kauniin keltaisen niin. Jalolupiinin. Ja
huomasin tässä, että eipäs niitä näy missään. Ne on niinku päättänyt kuolla pois, mutta sitten kaikki muut yleiset lubinit tuossa tien varressa kyllä rehottaa ihan niinku joka mutkalla. Ai, no se on ikävä. Oh. En tiedä mikä oli se syy siinä. Mä panin nää nyt kylmää veteen, että ne ei tummu nuo perunat. Joo. Minä istutin semmosia angervoja. Mä en tiedä, onko ne on kai ne osallittu. Onhan nyt angervoja kukaan. No, ei tiedä näitä mitään saakaan enää kasvattaa. Kyllä nyt sentään saa kukkia kasvattaa. Niin, mä tykkään kuitenkin kukkien kukeista. Ottais katsomaan, niin päätin tämän seuraavaksi täältä kaivan. No niin. Minkä takia tämä nyt niin te tehdään näin päin. Tästä täytyy kaapia pois tämä mitä kuona-aine. Tämä on sitä, mikä otetaan pois sitten se kuollut veri ja tämmöinen kuona-aine, mitä siihen tulee sitten. Mm-hmm. Sen takia ne pannaan siihen ensikseen niin itsekseen vähän niin kiehumaan. Tätä täytyy tästä nyt muutamaan kertaa varmaan tästä ottaa ensin. Mä sanoisin, että jos nyt joskus on toivonut hajutelevisiota, niin nyt en toivo. No joo, ei tässä ei ole hyvä tuoksu kylläkään näiden luitten keittämisessä. Tää ei ole semmonen. Ei olekaan. Ei ole hyvä tuoksu, mutta kyllä näistä sitten se maku lähtee. Joo. Annetaan sen sinne. Mä panen sinne nyt sitten pikkasen suolaa. Siis pikkasen, toi oli kämmenellinen. Ei ollut kuin semmonen ruokalusikallinen. Ai, no näytti kyllä. No ehkä näyttää, mutta se on eri miltä se näyttää kuin se, että... Mitä se on vai? Niin. Mm-hmm. Tämä on tämä yksi luu, nyt tämmönen... Vähän liian iso. Mikäs tässä nyt? Ei se ole, kun se on vaan jotenkin... Pysypä siellä nyt. Niin. Se tottelee tietysti mummoa heti. Sinnehän se meni heti kyljelle. Mm. Annetaan nyt niitten vielä vähän aikaa siellä. Kiehua. Sitten mä osaan varmasti. Joo, ne saa kiehua siellä vielä. Oottelemassa nämä menee sitten, kun saadaan noi luut pois tuolta. Koska siellähän ei ole lihaa niissä luissa. Niin. Niin ei niitä kannata siellä... No miksi sä sitten keität niin? Niistä tulee se maku siihen liemeen. Tämä olisi tietysti voinut selittää heti, vai selitikö? Sanoinhan mä, että siitä tulee se maku. Ai. Sen takia mä sanoin, että kun harmittaa, kun ei nykyään kaupoista löydy luullista lihaa, ai, muuta kuin ei, tilaa. Okei. Elikkä siis se... maku tulee luista ja... Joo, no tietenkin tuleehan se näistä muistakin, mutta sieltä tulee se ydin, niin kuin, niin, mikä, okay. Mikä antaa sen niin kuin semmoisen... Joo. Paremman potkun siihen juttuun. Mä panen tuohon uuniin nyt vähän lämpöä. Elikkä alata sinne tuommoisen 175 astetta lämmintä. Ja rupeen tekemään sitä piirakan pohjan taikinaa. Mä otan täältä nyt semmoisen, jos mä nyt täältä löytäisin sellaisen. Minä taas vähän motkotan mummolle. Mä sain moitteita. Kerkisin olla niin kuin nopea ja laittaa tänne voita. Paljonko? 125 grammaa niin. Plus sokeria. Ihan pikkasen päälle desiin. Niin, ja nyt se näyttää tältä sitten tämä. Tämä nyt näyttää vielä tällä vaiheessa, tässä vaiheessa tältä, kun mä en ole vielä vatkanut. Et kereni onneksi. No kun en mä niin kuin kyllähän se pitää nyt ihmisille näyttää. Mä en nyt muistanut, että tämä nyt on tämä. Joo, mutta sä oot niin nopea. Nyt, sairaan nopea. Ei tätä vaihetta, seuraavaa vaihetta ei tarvitse näyttää, kun se on vatkaamista. Niin. Kunnes se on siinä vaiheessa, että mä sitten laitan sinne yhden kananmunan. Elikkä sä vaan nyt sit vatkaan tämän. Noniin, selvä. Noniin. Ennen kuin mä laitan sitä kananmunaa tonne, niin mä teen nyt tän jauhoseoksen valmiiksi, että mä saan sitten laittaa sen sinne. Elikkä mä laitan siihen nyt varmaan semmosen niinku
vajaa 2 dl tuota jauhoa, vehnäjauhoa. Mm-hmm. Sitten mä laitan siihen vaniljasokeria. Tähän samaisen jauhon joukkoon yhden teelusikallisen. Ja sitten mä laitan sinne leivinjauhetta. Sen yhden teelusikallisen. Ja tää sitten sekoitetaan, mutta mä nyt ensin laitan tuohon sen kananmunan. Koska se vaatii siis sen kananmunan. Siis munan tuohon voi sokeria. Joo, kyllä. Sitten mä sekoitan tämän tänne tällä vatkaimella. Tää on nyt se perinteinen murotaikina, mitenkä yleensäkin murotaikina tehdään. Mm-hmm. Eli tätä voi käyttää kaikki murotaikina juttuja. Voi jos tekee niinku murotaikinasta vaikka mustikkapirkan, niin on sitä sama. No kyllä, voi hyvin. Sitten mä laitan nyt ja lisään nämä jauhot tänne. Tänne näin tota. Okko. Tästähän voisi sitten tietysti tehdä, jos haluaisi nyt esimerkiksi tämmöistä samanlaista taikinasta, vaikka pikkuleipiä. Silloin tämä kannattaisi tämä taikina nyt pistää tuota niin tuonne jääkaappiin vähäksi aikaa tekkeytymään. Mutta nyt kun mä teen tästä omenapiirakan, niin mun ei tarvitse tätä panna mihinkään jääkaappiin. Vaan tää laitetaan tuohon. Tehdään sillä lailla, että mä otan ensin vähän sinne. Mä pikkasen tänne vuokarasvaa laitan tänne. Aha, tääkin kiukkeloma loppu. Se on haettavaa kaupasta lisää. Niin, täytyy. Sitten mä pikkasen sinne. Pistän ripistäen tätä jauhoa, ettei. Mitä sen niin, tarkoitus? No, ettei tarttu sitten kiittämään. Kiirakka. Vähän niin kuin voitelisin ja vuokan niin kuin jauhottaisin. Ihan kakkuvuokkakin voijella ja jauhotetta. Mm-hmm. Onko se jotain merkitystä, että onko se lasinen vai minkälainen se? Ei sillä toki mitään merkitystä ole. Sehän sinne kellä minkä mun vuoka on. Siihenhän käy ihan minkä mun. Posliininenkin mulla olisi ollut tuolla ja sitten mulla olisi ollut foliovuokakin. Ja mutta nyt mä ajattelin, että mä teen sen tällä vuokalla. Sulla ei ole kyllä ihan turhaa ostettu joku. Mikä? Sä teet ihan koko ajan. Niin on se. Vähän, että nyt täytyy niitä olla niitä vehkeitä, mihinkä tehdä. Niin. Ai jaa, mä jätin sen taas. Se oli vähän niin kuin tuossa kameran edessä. Enpäs ajatellut sitäkään. Sitten kannattaa ottaa niinku sormet vähän niinku jauhoon. Mm-hmm. Koska tää on tämmöstä, että tää painellaan tähän vuokaan tää taikina. Muutenhan se tarttuu tietenkin kiinni, jos ei yhtään käsissä ole jauhoa. Tämä on aina tämmönen hirveän kiva mun mielestä tämmönen pohja. Nyt tietenkin kesällä vallankin, kun tulee kaikkea kivaa. Ensimmäiset raparperit esimerkiksi ja kaikki tämmönen herkku, mikä nyt alkaa sitten täällä niinku kesän korvalla olemaan, niin ei muuta kuin piirakoita vaan tekemään ja niin herkkuja syömään. Se on. Kerkisin tässä omenahillon laittaa tähän. Niin, tässä oli kuvaajalla puhelu. Niin, sä vaan levitit sen omenahillon. Omenahillon vaan levittelin ja nyt mä, kun mä olen pilkottanut nämä omenan palaset jo valmiiksi,
Niin minä nyt vaan ripostelen, ei tässä nyt oikein mitään semmoista sen kummempaa, niin kunhan vaan heittelen tähän näin. Niin. Eli hillo vaan levitettiin siihen tuommoisella kaapimella. Ihan vaan. Ja se on siellä sitten. Oli sopiva määräkin hilloa, kun oli tää pikkunen rasiallinen, niin just sopiva pohja verran Nyt mä vien tämän sinne uuniin. Mä panen sen sinne alatasolle. Ja kyllä se siellä varmaan sen puolisen tuntia varmaankin on. Että katsotaan sitten, miltä se ruppeisi näin näyttämään. Tule hyvä kakku, älä tule paha kakku. Lapset aina teki, sanoo tolla tavalla, kun oli hiekkalaatikolla. Ne teki niitä hiekkakakkuja, niin ne sanoi aina, että taputteli sitä ja sanoi, että tule hyvä kakku, älä tule paha kakku. Minä sanon nyt tälle kakulle. No nyt on siellä kakku, toi torkku uunissa. Mitenkäs meidän lihat? Sitten. Taluus. Nyt on varmaan viimeiset näistä Niin sä oot jo muutaman kerran sieltä. Mä olen täältä muutaman kerran ottanut näitä pois. Elikkä vieläkin tuli tämän verran. Näyttää nyt jo tämmöisiltä. Joo. Se sitä mukaan sitten tämä liemikin niin kuin tavallaan kirkastuu pikkuhiljaa, kun sieltä lähtee nämä kuona-aineet pois. Ja nyt kun on ollut noin tässä näin, niin mä luulisin, että tämä on nyt siinä vaiheessa tämä, että mä nappailen nämä luut pois ja laitan sitten kiehumaan nuo lihat sinne, josta jälleen kerran samalla systeemillä odotetaan, että sitten saadaan pois tuo, mikä sieltä tulee sitten myös. Niin paljon näitä tavaroita. On vähän silleen hankala, mutta milläs mä nyt saan ne vaikka täällä. Tulisiko ne tälle? Sitten kun nämä on jähtynyt, näin luut, niin mä yritän raksia, jos näistä minkä verran lähtee. Mutta ei näistä kyllä taida lähteä mitään, kun ei tässä kyllä oikein mitään olekaan. Mä oon vaan niinku pelkkiä luita. Et sitten jos joissain on pikkasen niinku lihaa, niin sitä on kyllä hyvin vähän. Monethan taas korjaa niin, enää ei muuten kaupassa yhteen aikaan vielä täälläkin, kun muutettiin asumaan tänne Keurulle, niin oli ihan säännönmukaisesti myytiin kaupassa niin kuin luita. Niissä oli ihan lihaa mukana. Mutta nykyään en ole kyllä missään kaupassa nähnyt enää luita myynnissä. Tai sitten ne on ripsejä. No joo, ne on sitten myyvää niin kuin, joo, eri vailla. On sekin hieno nimi ripsi, vaikka se on porsaan luu. Taikka porsaan tämmönen kylkisivu. Nyt kun mä jouduin sieltä äsken ottaa sitä nestettä ja niitä kuona-aineita pois, niin mä lisään nyt sinne vähän tietenkin vettä. Mutta nyt kun tää liemi on kuuma, niin se ei haittaa sitten tietenkään, että siellä on vähän kuumempaa vettä. Se alku oli nyt vaan se. Mä huuhtasen näitä vielä. Eli nyt ei haittaakaan, että on kuuma vesi, vai? No kun se liemi on jo kuumaa. Okei. Liemi on kuuma. Tuolle kylmää vettä voi olla kuumaa vettä. No nyt pannaan nämä tänne. Mä huuhtasen näistä pahimmat veret pois päältä. Kyllä sitä aina vähän tulee joka tapauksessa tuolla. Mä laitan sinne vähän vauhtia, että lähteisi niin kuin taas kypsymään sitten tuokin. Katsotaan sitten, taas pitää kohta ottaa sitä kuona-ainetta pois siitä. Se on tämmöstä tämä lysti. Joo, tuo ei tuoksu kauhean hyvältä. No eihän se nyt, kun se
Se on semmoista. Mm. Niin sitten vaan, että kun siinä ei ole muuta kuin suolaa, siinä ei ole edes pippuria eikä sipulia vielä, niin se ei tuoksu oikein niin kuin silleen varsinaiselle keitolle. Sä voit petää vähän ikkunan auki, kun se kuuluu linnulla ollakin. Nyt ne ei kuulu, kun mä vaan. Niin, no. Ei kai. Ne kuuluu sitä vielä. Tuota niin. Sitten. Tässä on nyt semmoinen hetki, väliaika tyyliin, että ei voi tapahtua oikein mitään, kun odotetaan, että nuo lihat tuolla rupeaa sen verran, että niitä saa niin kuin ottaa kuona-ainetta pois. Nämä on pilkottu ja nämä on kuorittu nämä perunat. Ja koska uunissa on piirakka, niin ei voida myöskään tehdä vielä sitä ohrarieskataikinaa, koska se leivotaan saman tien ja laitetaan saman tien sitten uuniin. Ja sitten täytyy olla siellä kuuma uuni. Mä en saa sitä uunia kuin 250 sähköuunia, mutta kenellä on sellainen uuni, että sen saisi jopa 300, niin sen parempi mitä kuumempi uuni. Onko ne vaan lyhyen aikaa siellä? No ne ei ole siellä ne rieskat kuin korkeintaan maksimissaan ehkä 10 minuuttia. Toi rieska juttu on vähän jännä juttu, kun silloin kun mä olin niinku pikkunen. Onko sekin ollut pikkunen? Oon mä joskus ollut. Mm-hmm. Meillä tehtiin myöskin rieskaa, mutta se rieska oli aivan erilaista. Eli rieska nimityksellä nähtävästi eri puolilla Suomea on vähän erinäköinen leipä. Eli meillä se oli vähän niin kuin tehtiin se sitten ihan hiiva- ja leipäjauhosta tai sekoitettiinko siihen sitten kauraa, vehnää, ohrarieskaakin tehtiin. Mutta se oli aina semmoinen vähän niin kuin hiivaleipäomainen, vähän niin kuin pulleempi, isompi. Että se ei ollut mikään tämmöinen ohut rieska. Mm-hmm. Elikkä siinäkin, ja sitten tavallaan niin kuin jossain tuolla, onkohan se nyt niin kuin, no Tampereen suunnalla tai siellä ainakin myyvään. Mä oon nähnyt sellän nimelläkin kuin rievää. Elikkä sekin rievä on sitten tavallaan vähän samannäköinen kuin siihen aikaan, kun meillä äiti leipoi niitä rieskoja, mitkä meillä sanottiin rieskoiksi. Niin se oli vähän samannäköistä. Mm-hmm. Mutta että tämä, niin kuin tämä ohut rieska, mitä mä nyt teen, niin se on tommonen enemmän niin kuin tyypillinen varmaan niin kuin Pohjois-Pohjanmaan sitten siitä ylöspäin. Lappiin asti oleva niin kuin rieska. Mä en tiedä, tehdäänkö Itä-Suomessa sitten minkälaista rieskaa. Tämä en oikeastaan tiedä. Mutta taas ne, jotka asuvat Itä-Suomessa tai Satakunnassa, kertokaa sitten meille, minkälaista rieskaa siellä tehdään. Onko se outta vai paksua vai millä nimellä sitä sitten kutsutaan. Koska ei kaikki niin kuin Suomessa, niin vaikka ne on niin kuin tavallaan pieni maa, niin ne alueet on kuitenkin erilaisia ja ne ruokakulttuurikin on vähän niin kuin toisenlaisia. Niin, me ollaan tässä jännästi Keski-Suomessa vähän vetoa joka paikasta. Niin, ja mun mielestä täällä on niin kuin oma tyypillinen juttusa vähän joka jutussa, niin kuin vähän muuallakin, että ei tarvitse kyllä kovin pitkälti eteenpäin niin kuin mennä, ei 100 kilometriä suuntaan tai toiseen, kun muuttuu niin kuin ihan oikeasti jopa, no puhetta ei tarvitse mennä niinkään paljon. Että murteethan tulee jo ihan muutaman 10 kilometrin niin kuin säteellä. Mm-hmm. Mutta, no joo, toi puhe on muuten yksi juttu, mikä mua aina niin kuin mulla on tullut aina niinku sellainen vähän niinku jännä juttu tuosta. Siis kaikkihan aina, kun lapsi syntyy, niin kaikkihan aina odottaa ihan innokkaasti siis lapsen kehityksessä niinku eri etappeja. Että odotetaan, että lapsi alkaa niinku liikkumaan ja ensin kääntyy ja no pitää vähän itsensä pystyssä ja kääntymään. Ja oppiiko se kuinka äkkiä ehkä konttaamaan tai millä lailla se menee eteenpäin, sitten se nousee pystyyn.
Ja sitten kauheasti ihmiset odottaa sitten, että voi kun se lähtisi kävelemään, kohta se lähtee lapsi kävelemään. No sitten kun se lapsi lähtee kävelemään, niin kaikki on aivan, että voi kun se on nyt joka paikassa yhtä aikaa. Että nyt kyllä sillä on jalkoja joka paikka, että no jaa, ootko paikallas vai liikutko, ei kumpikaan niin kuin oikein. No sama on tämän puheen jutun kanssa. Ihmiset odottaa ihan hirveästi, että kun sitten, eikö se nyt teidän lapsi vielä sano mitään, joko se sanoo sanoja ja tuleeko sieltä nyt, minkälaista sanaa sieltä tulee yksittäisiä, jotkut aika pienenä sanoo jo jopa lauseita. Mutta sitten kun ne lapset puhuu, niin sitten pari vuoden jälkeen ollaan jo siinä tilanteessa, että voi että kun se on koko ajan äänessä ja puhuu ja kyselee ja alkaa se miksi kysymys, mitä kysymys, kuka, missä, tulee tämä kyselykausi, niin sitten ollaan taas siinä samassa pisteessä, että eikö se voisi olla välillä vähän aikaa hiljaa. Mä muistan hirveän hyvin yhden tilanteen, kun minä ja Jussi lähdettiin parin meidän lapsenlapsen kanssa. Siitä on siis aikaa semmoinen melkein 20 vuotta. Me lähdettiin käymään heidän kanssa tuolla Puuhamaassa. No tämä vanhempi lapsenlapsi sitten on aina ollut semmoinen hyvinkin, niin kuin, miten mä nyt sanoisin, kyllä puhuu ja kaikkea tälleen, mutta ei ole kokonaan aikaa ollut niin kuin äänessä. No sitten tämä seuraava, joka oli meillä mukana, niin hän oli sitten taas siinä vaiheessa niin kuin lapsuuttansa niin kovakin puhumaan. Ja tuota noin, niin ajettiin ja lapset oli takapenkillä ja toinen puhuu koko ajan, kaiken aikaa, toinen on hiljaa melkein koko matkan, kunnes sitten jossain vaiheessa hän sitten aika niin kuin silleen väsyneen oloisesti kysyy, että eikö toi voisi olla hetken hiljaa? Ja itsekään ei ollut kuin hänestä vissiin pari vuotta vanhempi. Että se oli minusta niin kuin melkein semmoinen niin kuin huvittava tilanne, kun hän sanoi niin kuin vanhemmat ihmiset. Huokasi oikein, että eikö toi voisi olla hetken hiljaa? Että niin se äkkiä muuttuu toi mieli. No on se vähän niin kuin luonteistakin kiinni, että toiset on hiljaisempia. Toiset no joo, on kyllä luonteistakin kiinni. Se on totta. Ehkä mä oon saanut sitten sen luonteen, että mä en ole ollut kauhean hiljaa. Mulla oli hirveän vaikeeta koulussa, eka luokalla. Mä muistan se aina, miten vaikeeta se oli olla hiljaa. Siis oikeesti. Mulla oli semmoinen luokka, missä minä olin ainoana tyttönä eka- ja tokaluokalla. Ja sitten oli eka luokka, tai siis kun mä olin tokaluokalla, niin mä olin siis se tyttö. Ja sitten mun samalla tokaluokalla oli kaksi poikaa. Ja sitten sillä eka luokalla oli pelkkiä poikia. Ja niitä oli muistaakseni 11 kappaletta. Eli minä ja sitten niin, kuin niin sanotusti 13 poikaa oli eka tokaluokka, semmoinen yhdistetty luokka. Ja sitten kun meitä opetettiin tietysti, no minä voin nyt kertoa, että minä olin osannut lukea kyllä varmaan muistaakseni jo 4-5 vanhana, koska mä jouduin niin kuin opettelemaan mun isosiskojen läksyt, kun mun piti kuulustella ne niiltä. Eli mulla oli vaikeuksia senkin takia, että mä jo niin kuin olin tavallaan, niin kuin tiesin mitä niissä niin kuin sanotaan niissä jutuissa. Mutta mulle tuotti suunnattomasti vaikeuksia, kun tämä minun luokan kaksi poikaa, kun ne ei sitten meinannut saada sanottua yksinkertaisia lauseita tai sanoja, vaikka kun tai mitä siellä oli vain tai jotain miksi. Tai tämmöisiä piti lukea semmoisia pieniä pätkiä jostakin Aapisen seuraavasta versiosta, että siinä nyt ei pitkää pätkää varmaan tarvinnut lukea, mutta piti lukea muutama rivi. Ja se kesti ja kesti ja kesti niillä pojilla. Mä olin aivan niin kuin harmaissa hiuksissa melkein siinä vaiheessa elämää. Mä ajattelin, että ei voi olla, että ettekö te vois lukea vähän nopeammin. Mäkin haluan lukea. Ja sitten kun mä en jaksanut odottaa, niin mä tietenkin aina, kun ne jäi jonkin sanan kohdalle, että ne ei saanut sanoa, niin mä kerkisin sanomaan sen. Sitten opettaja aina, mulla oli ihana opettaja. Semmoinen naisopettaja, hänellä ei ollut miestä, että hän oli niin kuin vanha piika niin sanotusti. Niin hän oli hirveän ihana opettaja, niin hän aina sitten nätisti, että sä saa sanoa Helena kuule, että nyt täytyy antaa näiden poikien sanoa, että sinä saa sanoa. Sitten hän keksi kyllä mulle hyvän jutun,
että opettajatkin oli siihen aikaan tosi ihania. Hän keksi mulle niin, että mä sain olla niin sanotusti hänen apuopettajansa. En mä tiedä, mistä hän sen keksi, mutta että mä sain niin kuin toimia hänellä niin kuin mukamassa semmoisena jonkin sortin juoksutyttönä. Että sain käydä viemässä jotakin papereita tai kyniä jollekin. Että kai se oli se, että sain pois siitä, että mä koko ajan höpöttänyt, että hän sai opettaa niitä toisia sitten. Mutta onko tämä tapahtunut nyt sitten silloin 60-luvulla? No kyllä se oli silloin 60-luvulla, koska minä menin kouluun 64. Ekan luokalle. Meillä ainakin oli silloin mentiin muuten syyskuun ensin naisopettaja, sitten oli 3-6 luokka seuraavassa luokkahuoneessa ja siellä oli miesopettaja, joka oli sitten tavallaan niin kuin koulunjohtajaopettaja. Mm. Siihen aikaan lapsia oli yllättävän paljon pienessäkin kyläkoulussa, että sodan jälkeen meitä lapsia vielä siinä 50-luvun loppupuolellakin syntyi melko paljon joka mökkiin. Että ei oikeastaan kovin montaa semmoista perhettä meidänkään kylällä ollut, missä olisi ollut vaan niin kuin yksi tai kaksi lasta. Oli niitäkin kyllä, mä voin sanoa, että oli kyllä niitäkin, että oli vaan niin kuin, mutta ei niitä montaa ollut. Että kyllä siellä enemmän oli, että meillä oli 5 ja naapurissa oli 5. Ja sitten oli sellaisia, missä oli 3-4 ja sitten oli jopa 8 lasta ja enemmänkin, että kyllä niitä lapsia siihen aikaan syntyi. Vaikka ei se elämä yhtään niin kuin rikasta ollut sillä lailla talouden näkökulmasta, mutta se rikkaus tuli varmaan sitten, niin kuin, tuli kyllä aivan niistä muista asioista, siitä, niin kuin siitä elämisestä ja siitä yhdessä tekemisestä ja kaikesta siitä. Ei tarvittu kaiken maailman rimpaimia. Joo, ja kaikki jutut, niin nykypäivänä niin kuin ei edes muistakaan, miten, niin kuin, miten sitä niin kuin tuli toimeen sillä vähillä asioilla. Niin. Ei ollut vimpaimia eikä muotivaatteita eikä mitään. Aivan ihana tilanne oli sellainen, kun sitten jossain vaiheessa meille saatiin sinne karjakeittiöön tulemaan vesi, kylmä vesi. Se oli luksusta mennä pumppaamaan sitä karjakeittiön pumppua, kun ei tarvinnut hakea sitä vettä sieltä lähteestä. Se oli aivan niin kuin se, ihan niin kuin me oltaisiin niin kuin oltu jossain ihan next levelillä, kun me saatiin, ei ollut yhtään vaikea lähteä hakemaan vettä, kun äiti sanoi, että meikö hakee ämpärillisen vettä. Juu, ja sai pumpata ja vettä tulee sieltä siis se oli ihana. Aivan ihan. Siis eikä se ollut edes niinku, siis olihan siihen karjakeittiöön kumminkin matkaa, vähän matkaa piti mennä pihan poikki ja kylmää vettä, ei edes mitään lämmintä vettä. Mutta se, että se tuli niinku sieltä, ei tarvinnut kantaa sitä sieltä monen saan metrin päästä. Olihan se ihan hurja edistys. Aivan niin. Mieletöntä. No joo, se on kyllä. Ei sitä itse osaa kuvailla, kun aina ollut. Mä oon jo sitä ikäpolvia, että on ollut vesijohtovesi aina. Niin, mutta ei meille, siis ei meille silloinkaan sisälle koskaan tullut vesi. Että siis niin kuin, kun mä oon lapsi ollut. Ja se tullut, karjakeittiö sitten tuli, kun, ja se oli äitillekin suuri apu, varmaan sai niin kuin lehmille pumpata sen veden sieltä. Niin, eihän juo paljon. Kun niillähän pitää olla aivan, siis valtavasti vettä. Niin. Ihan hirveät määrät menee vettä. Ne otetaan se yhden ämpärin hetkessä. No ei siinä mene, kun se höräys, kun yksi lehmä juo ämpärille vettä. Ja 2 ämpäriä. Että se oli äitille tosi iso niin kuin apu. Ja sitten mä muistan, se oli sit, niin kuin olevinaan niin kuin kans ihan luksusta. Meille tuli sinne, sitten kun saatiin se vesijohto sinne karjakeittiöön, niin isä oli ostanut äitin kanssa sitten pulsaattoripyykkikoneen. Vau! Wow. Ihan oikeesti. Siis sellainen pulsaattorikone, mikä laitettiin sitten vesi sinne koneeseen. Vaatteet sinne ja sitten mitä saippua vai pulveria sinne pistettiinkään. Sitten se pulsaattorikone niin kuin pyöritti niitä pyykkiä. Ja sitten siinä oli sen 2 semmoista telaa, minkä kautta sitten niin kuin väännettiin kammesta, että saatiin ne likavesi niin kuin pois, vähän niin kuin enempi vesi niistä pois niistä vaatteista, että päästiin huuhtele. Sehän oli jo iso juttu, että saatiin niin kuin kaataa se kuuma vesi sinne pulsaattorikoneeseen ja se sai pestä pyykit niin kuin enimmäkset sieltä ja sitten
että nyt vaan niin kuin heitetään tuonne automaattikoneeseen. Ei tarvitse laittaa vettä, ei tarvitse vääntää eikä mitään. Sehän tota, no, niin on melkein kuivaa se pyykki, kun se sitten on pessyt siellä aikansa. Että on paljon muuta. Onhan meillä vieläkin siellä mökillä muistaakseni tämä pyykkilauta jossain. Saattaa olla, joo. Siinähän se hinkattiin semmoinen lasijuttu sinne ja siinä sitten puiset reunat ja siinä oli me pyykkilauta, millä hinkkas pyykki. Joo. Mutta oli muuten hienoja parannuksia, saa pulsaattorikone ja karjakeittiöön pumpattava vesi. Varmasti. En osaa kuvitella, kun ei ole nyt ollut tämmöistä tarvetta vielä. Niin, ei. Mutta nyt mä katson tästä tämän vaahtohommelin. Sitä siihen tulee taas vai? Kyllähän sitä totta kai tulee, mutta ei tähän tule niin paljon nyt. Mm. Mutta vähän sen tulee aina väkisinkin, ei sille minkään mahan. Nyt mä rupean laittamaan tänne sekkaan sitten, kun tämä on nyt siinä vaiheessa. Tuppas kahtoo vaikka. Jopas tuu. Kun täällä näyttää nyt nämä lihanpalaset, että ne pikkuhiljaa sitten kypsyy, niin mä laitan sinne nyt sitten noita sipuleita, että se saa vähän makua ja pippuria pitää panna. Ja mä laitan nämä porkkanatkin täältä. Mä panen nämä tänne nyt tänne joukkoon sitten, niin ne antaa aika hyvän maun siihen. Eli siellä on sipulia ja... Siellä on sipulia, purjoa vähän se. Ja porkkana. Ja porkkanaa. Ja sitten mä rupean laittamaan sinne maustepippuria. Maustepippuria. Täältä sen sitten jostakin löytäisin kokonaisen maustepippurin. Mä en tiedä. Ei meillä muuta siihen laitettu kuin maustepippuria. Kotona. Kokonaisia. Niin, no kokonaisia, joo, kokonaisia. Ja sitten täytyy sitä suolaa sieltä tietenkin maistaa sitten, kun ei siellä nyt välttämättä ole vielä sen verran suolaa, kun tarttisi olla. Mä voisin oikeastaan sitä nyt ottaa lientä vähän maistaa siitä, kun... Mitä varten tulee vaan haarukkaa, pitäisi tulla pikku lusikka. Joo, ei tässä kyllä paljon ollut suolaa, mutta... No joo, mä laitan sitten vähän myöhemmin. Tähän, jos joku haluaa, niin voi tietysti, mutta siihen ei kyllä kuulu mikään lihaliemi. Kuutio siis, tähän perinteiseen. Eikä laaturilehti. No, sitä voisi laittaa, mutta kun... Ei teillä no, ole kuitenkaan siihen. Voin mä siihen nyt laittaa sen laakerilehti. Ei, se on pakko katsoa ollenkaan. Voin mä siihen yhden laittaa. Mä välttämättä. Nyt kun katsoo näitä, niin näistä näkee, että näissä ei tätä lihaa kyllä oikeastikaan ole. Että tää on niinku... No... ei tästä kyllä juuri kyllä... Voisi sanoa, että mitään saa irti. Niin. Pikkusen voisi olla. No jos jaksat puukolla raapia, niin sitten. No, voi olla, että... Katsotaan. Mäpäs nyt katon löyvän sitä. Miksi minä menin sanomaan? No en minä tiedä, miksi saan nyt sanomaan. No kun mä okei, niin itse siitä laitelleen. Oliko 160-luvulla? Oli 160-luvulla. En päädy kyllä pane, kun on kaksi pientä. Niin. No.
Mitenkäs sitten se liha saa pienit sinne myöhemmin vai? Joo, kun se ensin täältä nyt vähän niin kuin melkein kypsyy, niin sitten mä otan se pienin sen. Joo. Mutta se ei nyt ole vielä. Eli tässä vaiheessa? No nyt se saa vaan olla. Mitenkäs se sun torttu? Kurkkaan sinne uuniin. Tikusta asiaa. Niin. Kokeilen tuolta. Tarttuuko? Ei siihen kyllä tarttu. Voisin mä sen sieltä kyllä ottaa puoleensa. Siinä pöydällä tuotu tuo. Tässä ei näy niitä patalappuja. Niin, mä otan tästä tämä. Toi nitus on tuolla. Tuon sen sinne. On niin hankala. Siinä sitten täytyisi jäähtyä se. Onko sulla siinä sitä vaniljakastikin? Ei, mulla on siihen vaniljakastikin. Okei. Nyt sitten mä teen semmosen tempun. Sä laitat sen kuulemaksi vai? Mä panen pellin tonne valmiiksi uuniin, koska se lämpiää sitten, vai? Pannaan ilman paperia olevalle pellille. Niin, mä pannan tätä rieskalla varten. Mulla on kylmää vettä. Tässä on, tähän tässä on 3 desilitraa varmaan tätä kylmää vettä. Sitten mä pistän sinne suolaa. Saa mennä semmonen vähän päälle teelikikko. Sitten mä otan tästä ensin vähän sinne vehnäjauhoa. Sanotaan, että mä otan tähän 1 desilitran tätä vehnäjauhoa. Mä vispaan sen nyt ensin tämän vehnäjauhon tänne. Kylmä vesi vai? Kylmä vesi. No. Sitten mulla on ohrajauhoa. Se on sitten vähän sillä lailla, että melkein niin sanotusti noin, että ei voi aina tietää, kun se jauho voi olla vähän erilaista toisen jauho kuin toisen jauho. Kaikki vaikuttaa aina näihin, niin ei kannata niin tarkkaan ajatella, se pitää sitten kokeilla tämä. Mikä siinä on niin tärkeää, että se on niin vetelää vai löytää? Ei, kun se pitää olla semmoista, ei nyt tietenkään, se, täytyyhän se leipoa pystyä. Mutta se täytyy niin tunnistaa sitten, että minkä muista se taikina niin on. Mä otan tämän niin pois. Mikä on niin hyvä tunti? No sitten, että se ei ole liian jäykkää, mutta se pitää kuitenkin niin pystyä leipoa. Että mahdollisimman vetelää, mutta vielä leivottavissa. No, se pitää pystyä leipoa. Vaikea sanoa. Mutta mieluummin, kun hirveän kovaa, niin sitten löysää. Nyt, että se... Mä laitan tähän nyt sitten seuraavaan. Sekoitan tuota jauhon kanssa pikkasen soodaa. Sooda vähän nostattaa, mutta se myöskin tekee niin, että se pysyisi vähän pehmeämpänä sitten se rieska. Koska tämä rieskahan on semmoinen, tämä ohrarieska, että tämä pitäisi niinku syödä sitten samana päivänä. Jollei sitä pane pakkaseen heti, niin sitten siitä tulee semmoinen vähän kova ja vähän niinku
vähän niin kuin ehkä kitkerä oloinenkin, en tiedä. Mutta samana päivänä syötynä se on hyppä. Vielä tänne ja sitten tää taitaa olla niinku jauhomäärältä se ihan varmaan siinä, ettei enempää laita sitä jauhoa. Sitten mä otan tähän jauhoa tähän pöydälle. Tästä taitaa tulla nyt, tulisikohan tästä nyt sitten semmoinen parisen, kaksi reilumman kokoista rieskaa. Täytyy ottaa semmoinen. Pulikka vai? Ai jaa, niin tuo. Pitää tänne vähän laittaa tänne allekin tätä jauhoa, ettei se ota sitten kiinni tähän pöytään tää rieska. Mä en nyt muista, sillä oli joku hieno, hauska nimi sillä, mä sanon sitä leipälapioksi. Tai tässä tapauksessa käytän pizzalapioa, millä mä nyt nostan tän tonne uuniin, mutta kun mä muistan, miksikä sitä sanottiin sitä varsinaista lapioa siellä pohjoisissa. En nyt kyllä muista. No isältä kysy. Se iskä välttämättä no, sitä nyt niin, muista. No se ei välttämättä muista. Nää pitää muistaa aina pistellä nää leivät. Näihinhän vois, jotkut siellä varmaan teki sitten semmosia kuvioitakin näihin rieskoihin. Annako Jussi mulle sitä toiselta puolelta sen pizzalapion? Se on nojallansa siellä kulmalla siellä. Kiitti. Niin, tuo iso leipälapio olisi kans, mutta se on vähän niin kuin leiviuunin versio. Ei sillä mitään väliä, mutta tämä on sen takia, koska tämä on ohut. Tämä on niin ohut, että se ottaa tämän leivän tästä, niin. Tästä pöydältä. Aivan. Vähän niin kuin pizzataikina. No, tämä on vähän niin kuin semmonen. Ja nyt kun tämä pelti on näin kuuma, niin tämä vuotetaan suoraan tähän kuumalle peltille. Oikein höylyä. Sen pitää olla kuuma tämän pelli. Ja siinä ei saa olla sitä leivinpaperia. Niin. Ahaa.
Patekin meni tuosta äsken ohi tuolta lattiasta ja meni nähdys. Sillä välillä voin tehdä tämä. Tästä annoksesta nyt tulee nämä kaksi leipää, mutta me ei nyt tässä tarvita tätä sen enempätä, kun nämä pari leipää tehdään. Niin. Piskehän tätä aina välillä on kysellyt muuta, että milloin sä teet rieskaa. Ai. Onko se iskä äitin tekemään rieska hyvä? Ainakin Jussi äiti teki varmaan hyvää niin. Rieskaa. Se teki ja joka päivä. Niin. Tämä oli joka päivä. Mummoita en paljon muista. Niin kuin ruisrimppua ja mitä oli. Mä en sitä nyt sen kummemmin koristele. Pistin vaan noin. Oho. Tänne pitää käydä välillä. Lihasoppa. Pitäisikö ne lihat jo pieni? Ei, ne on vielä pieniä, kun ne ei ole kypsiä. Aha. Mä sanoin, että tää ei ole nopea. No se on kyllä hidas. Mä sanoin sulle, että mä en nopea keitto. Olisiko mikä nyt tulla aikaisemmin aamulla tänne? Mä vaan heräin. Mummo oli kyllä varmaan hereillä. Kyllä. Elikkä nyt mä vaan ootan, että otamme tuon toisen leivän sieltä uunista. Ja sitten mä laitan tämän toisen sinne ja niitä kannattaisi pyyhkeen sisällä sitten pitää silleen vähän niin kuin lämpöisessä, että ne niin kuin pehmiäisi se kuori. Tai sehän on aika kovaa, kun se sieltä uunista tulee. Ja sitten eihän se tarvitse kuin voita. Mm. Tämä on niin kuin, itse asiassa tämä on niin kuin, miksiköhän niitä nyt sanoisi, nopea leipä. Niin. Nopea leipä, joo. Taas on yksi erilainen leipä. Niin on, joo, kyllä. Kaikkia sitä erilaisia leipiä. Tähän täytyy odottaa, että se vähän saa sitten semmoista väriä. Niin, pintaan sitä pientä ruskeita, mutta kun mulla on nyt niin, en saattaa kuin 250 tätä minun uunia. Niin. Ei sille voi mitään, täytyy vaan odottaa. Niin, eikä nyt leiviuunia kauheasti. Ei, nyt ei oikein ole. Niin kuuma ilma, että ei oikein vihti leiviunin kanssa ruveta reissaamaan sinne. Miltä se ensimmäinen näytti? Se näytti tämmöseltä. Mä täytyy nyt täällä antaa pehmentyä. Joo. Se on kovaa kuin mikä, kun se on just tullut uunista. Jep, sieltä on liina alla se pehmentyä. Se siellä pidetään liina alla. Ja keitto edelleenkin. Keitto kiehuu siellä. Lihat edelleen kypsyy. Joo, mä rupeen pieniin perunat valmiiksi tuohon. Ei tässä paljon on muuta kuin se lihojen tuota. Mitä? Lihat ja perunoiden. Niin, joo, mutta ensin mä pienin nuo perunat nyt valmiiksi ja sit mä katson ne lihat sieltä. Että voinko mä ne on pieniä sitten ne lihat sen jälkeen. Mm-hmm. Tää on tämmöstä. Joo. Vähän niinku. Jos perunat pilkkoo tuommoiseen veteen, niin mikä etu siinä on? Täh? Mikä etu on, kun perunat pilkkoo tuommoiseen veteen? No jos ne
on kuorittu, niin ei niitä kannata pilikkoa muuta kuin veteen, koska se tummuu muuten. Aivan. Ei sitä kannata tehdä siihen. Nyt mä otan tuohon torjuttimille vaikka ne lihat täältä. Eikös ne perunapuolella tuossa sitten? No mä laitan ne yhtä aikaa sitten noiden lihojen kanssa. Keittoliha. Niin, tämä oli potkaa. Mistä sitä voi keittää sitä lihaa? Täh? Mistä osista? No, jos nyt naura rinta on hyvää tähän, tämmöset niin, kuin, niin sanotusti vähän ruhon, niin kuin, vähemmän arvostetut ruho-osat on kyllä parhaat tähän keittohommaan. Mm-hmm. Mikä vaatii niin kuin pitemmän kypsytysajan. Että ei missään nimessä nyt kannata lähteä pihviä paistista tekemään taikka mistään tämmöisestä niin kuin fileestä ainakaan. Sehän olisi ihan jo tuhulausta. Niin. Rinta ja kylki ja potka ja mitä näitä nyt on. Semmoisista ruho-osistahan se yleensä keitetään. No niin. Ja sitten sä laitat suolaa korkean tai? Laitetaan siihen suolaa lisää, kun vettä joutuu laittamaan. Sehän lai menee heti paikalla. Se oli jo muutenkin vähän liian vähän suolasta. Niin. Tuossa oli nyt noissa luissa niin vähän lihaa, että kannattaako niitä? Ei niitä nyt, ei kannata kyllä tänne laittaa, mutta on niistä tullut se maku kuitenkin. Maku, niin, huumaku. Ei niissä nyt ollut sitä lihaa. Mm-hmm. Ne oli hyvin osattu niin silloin teurastaessa kyllä niin ottaa ne lihat niistä luista. Mutta jos niissä olisi ollut luuta, niin sitten lihaa. Niin sitten olisi totta kai ne olisi otettu sinne. Kypsyppäs nyt sitten kaikkineen päivineen. No niin. Sitten me varmaan vaan odotellaan. Sitten vaan odotetaan ja mä menen kohta kahtun leipää uuniin. Piirakka on tuossa. Ja makuasia. Niin. Täytyyhän sitä nyt makua vähän maistaa.
Joo. Pilkut puuttuu. Olisi saanut ehkä aavistuksen paksumpaa olla. Mutta tämä on nyt näin ohutta leipää. Jep. Ootamme vaan kun keitto kiehuu. Ja perunat kypsyvät. Oliko se lihani jo kypsyä? No, pääsenkin täytyy. Vähän vielä. Maistan vielä toisenkin leivän. Se vaan on aina tämmönen... Sulla on vaan nälkä sen takia. No, mulla on nälkäkin, mutta myöskin tää niinku tuore juttu on aina hyvää. Mm. Joo. Minäkin maistan kanssa, mutta nyt vähän voi pitää sitten puhelinta ja kameraa yhtä aikaa kädessä. Tässä oli justiin puhetta. Hetkis, menee pois. Että jos haluaa tästä oikein pehmosen olosta tästä leivästä, niin kannattaisi laittaa vaikka perunamuussia pikkasen siihen taikinaan. Siitähän tulee sitten ihan älyttömän pehmeätä leipää. Ja varmaan monet laittaakin perunamuussia. Mulla ei nyt olisi tässä ollut perunamuussia laittaa, niin ei ollut. Mutta sillä saa kaikesta niin kuin aina semmoisen ekstra pehmeen vielä. Tämä on tää hyvä näin. Minä tykkään olla, että tämä on hyvä näin. On. Kohta ei kalimme. Ei tässä enää keittoa kohta tarvi, kun syö leipä. No on hyvä. Tulipahan se vihdoin tuo soppakin valmiiksi. Niin... No siinä kyllä kestää. No kyllähän se kestää aina, kun tästä alusta lähtien tekee tämmösen lihakeiton. Niin ei se ihan äkkiä tuu, mutta... Siinä on hyvä sitten, kun tuota nälkää vähän niin kuin pikkusen niin kuin jalostaa. Mä kyllä maistan nyt taas tätä leipää, kun tää vaan on. Tää rieska nyt ihan hyvää täällä. No niin. Maista. Se on, kun taitaa olla kuumaa se keitto. No keitto on. Varmaan täytyy laittaa nyt ensin piimää. Patekin käydään tuolla pihalla, että mehän tiedä mihin se on. Nyt maistetaan lientä ensiksi, kun on niin muuten kuumaa. On hyvä. No. No niin. On kuulkaa ihan oikeasti hyvää keittoa. Ai menikö se nukkumaan? Joo, vaan ajattelin, kun sitten sä tulet puka perässä. No niin. Siinä on lihakeitto. On se vaan hassua, että meillä lihakeittoon laitetaan poroa. No. Mulla ei ollut niin muuta lihaa siinä. Ei se ole kielletty. Niin. Ei ollut muuta lihaa kuin tuota poroa vaan nyt sattuu olemaan. Eikö sen sanoo nukuttua? Eikö, minä en ole sinne perässä. Ai, eikö se pappa tullut sinne? Joo, no voi harron. Mä syön ensin, joo. Minä syön, mei sinäkin syömään vähän. Eikö päivä ole niin onnistunut? No voi. Syödään nyt. Täytyy nyt sanoa, että kerrankin mummo oli ihan oikeassa. Et kun mä mietin, että mitä hyötyä niistä luista siinä sopassa on, kun ei kerran niitä lihoja kaavittu, niin on oikeasti. Siis niin hyvää lientä, ja mä en siis niinku sitä lientä nyt oikein koskaan ole ymmärtänyt. Nyt en tiedä, onko tullut vanhaksi vai mitä, mutta sen lihakeiton liemi oli aivan taivaallisen hyvää. Että nyt niin, ilman mitään lihaliimikuutioita eikä mitään sen... Se oli niin hyvää. Siitä tuli jotenkin vanhat muistot lapsuudesta, kun mummo ja vaarikin oli tehnyt sitä. Tää on hyvää soppaa ihan oikeesti.
Saat taas tämän niin sanotun palkan. Joo, mä taas, mä sanoin mun äitille, että mä otan kotiin sitä nyt sitten. Kuva ei ole palkkio. Mä oon niin iloinen ja onnellinen tästä palkasta, mä paljon muuta tarvitsen. Eipä siitä vähän muuta taida tullakaan. Ei pizza eikä mikään hampurilainen vedä verran oikein kunnon kotiruualla. Joo, kyllä tämä nyt oli ihan hyvää, tämä lihasoppa. Ja leipäkin oli oikein hyvää. Oikein suolaisuus siinä ja joo, ja sitten, kun sen laittaa tuoreena sen voi siihen päälle, niin onhan se aika hyvä. Ja kyllä melkein siinä suosittelee sitten ihan oikeita voita laittaa. Niin, nimenomaan voita. Että kyllä se maku edellä kannattaa mennä joissakin asioissa. Joo. Että siinä niinku no se on niin vähän se, että jos nyt ajattelee jotain terveellisiä vaikutuksia, niin jos nyt yhden kerran syö viikossa, niin eipä sitä nyt panna siihen tietenkään kaiken maailmaan, mutta vähän pitää joskus olla hyvyyttä elämässä. Niin on. Ja nyt on vähän lisää hyvyyttä, kun mä meinaan pikkusen patkata kermavaahtoa. Niin tuohon meidän omenapiirakan päälle. Niin. Sitten meillä on kahvihetki. Niin, ai että, kyllä nyt taas harmittaa olla täällä kuvaamassa. Ihan varmaan joo. Eipä sitä juuri paremmin voi päivää viettää. Joo, kyllä tässä. Ja keitto ei tullut ihan äkkiä. No keitto on mennyt. Hyvät asiat, ne vissiin taitaa ottaa aina vähän niin, aikaa. Niin, siis sitä ei voi kyllä tosiaankaan nyt nopeuttaa tuota hommaa. Että joo, kun ne lihan keittäminen ei ole mitään nopeita juttuja. Ei, kun se koko liha kestää aina oma ajan. Joo. Mut se liemi oli, ai että se oli hyvä. Se on hyvä. No niin, täällä ollaan taas. No nyt maistetaan sitten omenapiirakkaa ja kahvia jälkeeksi. Siinä on sitä kermavaahtoa. No joo, vatkasin siihen. Miten se omenapiirakka? No, minähän tykkään omenapiirakosta. Tykkään omenasta vaikka millä lailla ja tähän. Aivan ihanasti, kun täällä pohjalla on tää hillo, päällä on vähän näitä omenanpaloja. Sattumia. Mm. Ja tähän sopii tää muropohja. Niin. No. Mustikkapiirakasta pitää kyllä olla pullapohja, mä oon vähän sitä mieltä, mutta voisin tehdä tietysti tähänkin. Mm-hmm. Mutta mä oon enemmän sitä pullapohja. Ei ollut huono. Niin idea tehdä tämmöistä piirakkaa. Joo, muropohja käy varmaan tähän. Joo. Tähän näin. Mutta tämmönen oli tämänkertainen lihaketto, ohrarieska, omenapiirakkajakso. Ja katsotaan, mitä me ensi viikolla sitten taas laitetaan. Niin. Kyllä me varmaan keksitään jotain semmoista, mikä liittyy varmaan sitten jo ihan tonne juhlakauteen, mikä alkaa nyt sitten ylioppilasjuhlia ja valmistumisjuhlia. Ja niin varmaan jotain sinne päin olevaa mm-hmm. juttua. Katellaan. Ensi viikko. Hei hei, moi. Moikka! Ja haittaa meidän marreja, jos tulisi tähän. Niin. Oli jo hyvä. No kyllä. No nyt kun mä herätin. Joo. Niin. Niin. Ei ole enää lumikasaa, katso. Ei ole yhtään lumikasaa, se on tilanne.
tuolla laitoilla. Niin tuolla on vielä.